Moikka! Tällä videolla opiskellaan yksikön partitiivi. Partitiivilla on 3 erilaista päätettä. Pääte tarkoittaa siis, mitä sanan lopussa on. Esimerkiksi, jos sana on auto tai levy, niin partitiivi on autoa tai levyä. Sitten taas sana voi ja tennis. Partitiivi on voita ja tennistä. Lopuksi sana kone ja käärme. Partitiivit ovat konetta tai käärmettä. Eli partitiivin lopussa on joko ää, tä tai ttää. Katsotaan seuraavaksi, milloin partitiivia käytetään. Partitiivilla on 4 eri funktiota. Eli sinä tarvitset sitä numeron kanssa, ainesanan kanssa, partitiiviverbin kanssa ja negatiivisen lauseen kanssa. Katsotaan esimerkkejä. Jos sinulla on numero plus sana, niin tarvitset aina partitiivia. Esimerkki. 2 kahvia, kiitos. Kysymyksessä. Miksi sinulla on 3 kynää? Sitten, jos haluat kertoa, kuinka paljon ihmisiä on teatterissa. Teatterissa on 100 katsojaa. Eli vaikka numero on iso tai vaikka numero on pieni, partitiivi on samanlainen. Mennään eteenpäin. Tarvitset partitiivia myös ainesanojen kanssa. Ainesana on jotain sellaista, mitä et voi laskea. Esimerkiksi lumi. Tämä on siis perusmuoto lumi. Et voi laskea 1 lumi, 2 lunta, 3 lunta, 4 lunta. Siksi sanotaan, aamulla juon kahvia, illalla juon teetä ja ulkona sataa lunta. Jatketaan eteenpäin. Joskus suomen kielessä on verbejä, joiden kanssa tulee aina partitiivi. Silloin sanotaan, että ne ovat partitiiviverbejä. Esimerkiksi verbi soitan. Soitan pianoa. Puhun suomea. Rakastan kesää. Partitiiviverbejä on tosi paljon ja tässä on vain 3. Mutta kun luet ja puhut suomea, opit aina lisää partitiiviverbejä. Mennään vielä eteenpäin. Lopuksi tarvitset partitiivia vielä negatiivisen lauseen kanssa. Negatiivinen lause tarkoittaa, että siellä on sana ei. Esimerkiksi minulla ei ole autoa tai en syö kalaa. Koska lause on negatiivinen, niin tarvitaan partitiivia.
Siinä oli kaikki partitiivin funktiot. Nyt katsotaan, miten partitiivi tehdään. Partitiivissa on aika monta sääntöä. Nyt on hyvä idea ottaa paperi ja kynä ja kirjoittaa. Ensin, jos partitiivi loppu on AÄ, niin tarvitset sitä silloin, kun sanan lopussa on yksi vokaali. Poikkeus on kirjain E. Jos sanan lopussa on E, silloin on oma sääntö. Mutta esimerkiksi sanat kala, auto ja kynä. Partitiivit ovat kalaa, autoa ja kynää. Sanassa kynää loppuun tulee ää, koska sanassa ei ole a, o eikä u kirjainta. Samalla tavalla sanassa kalaa ja autoa loppuun tulee a, koska niissä on a, o tai u. Jatketaan eteenpäin. Kun sanan lopussa on kaksi vokaalia, silloin partitiivin pääte on ta tai tä. Esimerkiksi sanat suo, luu ja pää. Partitiivit ovat suota, luuta ja päätä. Katsotaan seuraava. Ta, tä, loppu on myös silloin, kun sanan lopussa on n, l, s tai t. Esimerkiksi sanat hammas, ien, olut ja kyynel. Partitiivit ovat silloin hammasta, ientä, olutta ja kyyneltä. Jatketaan eteenpäin. TTA, TTÄ loppu tulee silloin, kun sanan lopussa on e. Esimerkiksi mauste, piste tai vihje. Silloin partitiivi on maustetta, pistettä ja vihjettä. Jatketaan eteenpäin. Seuraavaksi katsotaan muutama partitiivin erikoistapaus. Jos sanan lopussa on nen, niin partitiivin pääte on sta. Punainen, punaista. Vihainen, vihaista. Sellainen, sellaista. Tämä toimii 100% mekaanisesti. Mennään eteenpäin. SI-loppuisia sanoja on kaksi ryhmää, vanha ja moderni. Kun sanan lopussa on SI ja sana on vanha, silloin SI muuttuu TTÄ tai TTA, eli vesi, vettä, käsi, kättä, uusi, uutta.
Katsotaan seuraava esimerkki. Silloin, jos sanan lopussa on SI ja sana on moderni, lopussa on vain A. Bussi, bussia, taksi, taksia tai lasi, lasia. Seuraavaksi katsotaan listaa, millaiset sanat ovat moderneja, millaiset vanhoja. Voit ajatella, että vanha sana on sellainen, minkä suomalainen tiesi jo silloin, kun hän asui metsässä, niin kuin vesi, susi tai käsi. Moderni sana taas on sellainen, että suomalainen näkee sen kaupungissa tai sana tulee toisesta kielestä, esimerkiksi englannista. Tällaisia ovat taksi, bussi, poliisi ja vaikka ambulanssi. Jatketaan eteenpäin. Nyt voit harjoitella parttiivin tekemistä. Ota paperi. Sen jälkeen kirjoita paperille nämä sanat partitiivissa. Eli perusmuodot ovat koira, lasi, vihainen, pieni, vene, kala, lapio, varras, tuo ja kynä. Pysäytä video, kirjoita sanat ja kun olet valmis, jatka videota. Näytän sitten oikeat vastaukset. Pysäytä video nyt. Tässä on tehtävän oikeat vastaukset. Voit pysäyttää videon ja katsoa, että sinulla on kaikki oikein. Tämän jälkeen video loppuu. Siinä kaikki tällä kertaa. Kiitos katsomisesta.